Huomenta päivää, lauantai. Lauantai huomenna. Minä muistelin tuossa viikolla jo sekkoilin päivissä, että nyt tänä viikonloppuna olisi siskon muuttohommia, mutta eihän ne olekaan vasta kuin viikon päästä. No nyt olisi tänä viikonloppuna äitille remonttia. Tai ei äitiin sanotaanko remonttia, mutta äitin kotiin. Vähän lattiaremonttia ja muutakin, seinä ja katto maaloista. Silloin velipoikasta tehnyt, niin jos lähtis vähän kaveriksi katteleen sinne. Elikkä äitin kotia kohti ja samalla minun lapsuuden kotia kohti. Tulee jätetään tuo retro-lattia. Tää on tämmönen vanha retro-lattia. Mä sanon tässä, että niin sitä joku sanoo, että ne tuo on komia tuo lattia. Tähän olisi tulossa uusi lattia. Täällä on maalattu seiniä ja katto. Entinen uuni, kun on mennyt tuolta siihen jää tuolla murka tuolla. Niin. Lattia on laittanut. Laitetaan tuosta vinyyliä. Aloitetaan kyllä ehkä tuota toista päästä. Ensin juo aamukahvit. En ole vielä juonut. Sitten töihin, jos jaksaa. Täällä tulee valmista lattia. Täysin ohjeenvastaisesti tehdään, mutta ei se haittaa. Ai niin, se oli vielä väärinpäin. Lähtee vielä pienempi pala. Mä jatketa. Ei jatketa. Vai jatketa? Kato ottaa. Periaatteessa. No joo, ei mitään jatketa. No niin, täällä on lattia on laitettu. Kyllä on komia vinyylilattia. Mitäs tämä oli? Jotakin ihme. Jotakin kivivinyyliä. Ei ole niin selvä, mutta kuitenkin tuossa vähän pöytää. Pöytää vielä määrässä paikassa. Listoitustakin on aloitettu. Siellä laitetaan kaapit nyt. Oho, siirrellään ja listat sitten sinnekin jossain vaiheessa ja patteri vielä tuohon paikkaan. Vinyylilankku kivikomposiitti rungolla. Aha, vinyylilankku kivikomposiitti rungolla, sanoo sisko tuossa. Siellä lukee. No niin. Mä hyppään ikkunasta. Komia. Komia lattia siihen tuli. Joku hyppää ikkunasta. Täällä on äitillä tämmöiset vanhat kaksilehtiset patterit. Vesi juoksee, ei voi mistä vaan vuotta. No en tiedä. Kato, että ei näytä vuoto. Saatiin patteri paikalle. No ei olekaan vielä, eihän sulla vettä kappaleen. No ei. Tuskinpa tuosta vuotta. Täällä vielä velipoka. Viimeiset listatukset, no tuonne tulee uuni, että tietysti tulee jonkinlaiset suojaukset ja sitten listat. Muuten alkaa hommat olla valmiit. Pääsee tuo sisko siivoamaan se. Muori höpöttelee tuolla puhelimeen ja siskon poika Samiin siinä syö kakkua mielissä. Lupasin laittaa videolle, kun
Mutta tällä voi olla videolla. Pääministeristä ei kannata ottaa malli. Minä otan tästä vielä lasagne ja kotia. Syötiin hyvin. Saa illalla syy. Ne oli lämmintä. Eihän täällä ole kuin 26,9, kun on tuo sisällä. Pauke kuuluu. En minä vielä, mutta ensin editoijatta meidän sitten mä voin julkaista. Kompura naulain paukku.